Vittu, mitäs tässä sanois, saatana? Siis Red Bull. Red Bull haaste. Periaatteessa. Tää on pieni tölkki, että tän pitäisi olla mulla helppoa. Aika valmiiksi niin sanotusti. Mä kaadan sut. Kaadan vaan. Pistä tohon. Se menee kyllä tohon. Eli sit se on tosiaan yksi, kun te saat, toi kuulostaa ihan etelämä kusista sun vieressä, mutta ei nyt kuitenkaan. Niin. Tää näyttää hyvältä. Tosin kuselta ihan uutta. Okei. Tarkoitus saada mahdollisimman nopea. Taas tähän, näin. Puheen tuossa. Okei, okei. Hän. Eikö se pitää olla pöydässä? Hän. Y. T. Nyt. Kuus pistä peittämä. No niin. Kai mäkin pistän mukiin sen sitten. Se meni mut aika äkäs. Mä oon harjoitellut. Hei, mitä vittua? Mäkin juon mukiin. Ah. Okei. Okay. Laita ite pää. Joo. Ja sen lasin pitää olla pöydässä, ei huijata. Mene. No haista pitää. Se puntilla voi! Niin mä painoin noin ekan kerran. Mitä vittu? Näissä ei ollut kyllä hiilihapoja. Ei mutta ollut. Tiedätkö mitä mä menen? No. Sillä kolahti vielä pöytää. No niin.